Varoitus. Video sisältää 10-vuotiaan Joonan vilkasta ja sairasta mielikuvitusta. Ei herkille. Jo kauan te ootte pyytänyt tätä. Jo kauan mä oon myös peitellyt tätä. Te ette vaan tiiä, mitä te haluatte. Mutta mä tiiän, että tää ei oo kenenkään terveydelle hyväksi. Tänään nimittäin me tullaan pureutumaan mun lapsuuteni sarjakuvaan, mitä mä piirsin joskus ala-asteella. Hesa ja Vesa. Elikkä jos mä jotain taustaa voisin kertoa, niin Hesa ja Vesa on kaksi alastonta miestä. Hesalla on 4 hiuskarvaa ja Vesalla on kiharat, niin kuin mullakin on. Ja ne tekee aina kaikkea varsin mielenkiintoista, että nyt aletaan käymään kunnolla läpi. Tässä osassa Hesa ja Vesa ryhtyy lääkäreiksi, ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että ne ilman nukutusta leikkaa ihmisiä. Hei! Hei! Teidän pitää ensin nukuttaa mut! Ei kun leikkaamaan! Seuraava potilaamme, Hesa! Nyt tältä toiselta veikolta testataan refleksit! Ei! Jalkani on murtunut! Ja päivä päättyy siihen, että on tappanut jokaisen niiden potilaan. Tässä taas Hesa kertoo Vesalle, että hän on alkanut testailla, miltä mikäkin haisee. Se haistaa muun muassa kukkaa, haistaa tunnistamatonta esinettä, varmaan joku puuhalko, tuolia, kiveä. Mutta sitten Hesa huomaa, että siellä on jotain, mikä saattaa haistaa hyvältä. Mitä? Älä pulise, mutta tää on minun makuuni. Ja tässä taas Hesalla on harmaa hius, se menee kertomaan siitä jonnekin lääkäriin, ja hän vaan toteaa, että hän on vakavasti sairas. Ja tämän jälkeen Hesa laitetaan mielisairaalaan, ja ilmeisesti mun kuva pienenä oli mielisairaalasta, että siellä on muun muassa kiharapääsiä ihmisiä, kuten minä, ja kykloppeja, joilla on porsaanninä. Tässä on yksi hämmentävimpiä Hesa ja Vesa sarjakuvia kautta aikojen. Ensin Hesa vahingossa sokaisee Vesa taskulampulla, tämän jälkeen Vesa joutuu alkaa käyttämään niinku silmälaseja, se kokeilee erilaisia silmälaseja, ne kaikki on jotenkin huonoja, kunnes viimein se löytää täydelliset, houkuttelevat rillit, ja miksi itket? Ne onkin vain tissit naiselta! Ja kaiken hyvän lisäksi niistä vielä ripottelee maitoa! Miten nuo lasit toimii? Mistä Vesa sai naisen tissit? Keneltä se ne leikkas? Oliko ne niinku myynnissä siellä kaupassa siellä hyllyllä? Mistä mä oon saanut päähän näin sairaa idea? Siis tää jos näyttäisi jollekin psykologille, niin varmaan nakattaisi jonnekin jo sinne äskeiseen mielisairaalaan, missä oli niitä kykloppejakin. Mä oon niinku legitisti huolestunut, minkälainen lapsi mä oon ollut. Tässä vitsissä taas Hesa huomaa seinällä ötökän ja päättää tappaa sen lyömällä, ampumalla, räjäyttämällä pommin, liekin heittimellä ja lopuksi vielä tankilla. Vesa tähän vaan sanoo mitä piippiä. Koska jos mä olisin kirjoittanut kirosanan, niin äiti ja iskä olisi pessy mun suun ja todennäköisesti huuhtunut WC-pöntöstä samalla alas tämän sivun. Vau! Wow, uudessa hammasharjassa niin lukee irrottaa kaikki liat. Ei kun pesemään. Gugu, gaga, gugu. Irrottaa kaikki hampaat. Okei, tää oli itse asiassa ihan nerokas. Nyt tulee yksi hämmentävimpiä. Mä en vieläkään oikeasti tiedä, mitä mä oon ajatellut. Ala selittää. Kun olin äitin mahassa ja mä sanoin silloin mut. Piti saada pois, mä en suostunut. Huusin vain mahassa äitilleni, en halua pois, ehkä huomenna mummo. Ja tämän jälkeen hämmennys on oikeastaan aika samanlainen, mitä Vesalla on tässä viimeisessä ruudussa. Mitä se tarkoittaa? Oottaako se mummo Hesaa? Onko äiti vaan sivusta katsoja? Vai tarkoittaako se niinku mummoa loukkauksena, niinku äitillensä? Mä en ymmärrä tätä! Tää taas on sellainen, mikä mua hämmentää ihan muuten vaan. Hesa jotain random juttuja vaan selittää Vesalle tässä vitsinä se, että Vesa ei jaksa kuunnella. Ja siinä lukee aina jotain, ne typerät ravut tekevät puista digidigdi, sitten tulee aina pälä, ihan sama mitä siinä alussa lukee tekstiä, kunhan siinä on pälä. Mutta erityisesti tämän yhden puhekuplan tarina mua mietityttää. Sitten minä tulin ja sain niitä. Tässä vitsissä taas Hesa juo jotain taikajuomaa ja se alkaa yhtäkkiä kasvamaan jättiläismäiseksi ja Vesa ihmettelee vierestä, mutta viimeinen ruutuma hämmentää erityisen paljon. Likat eivät ehkä pidä susta, koska toi yksi on tosi iso! Tässä osassa Hesa ja Vesa päättää leikkiä tulitikuilla. Hei, Hesa, leikitäänkö tulitikuilla? Joo! Kylläpä talomme palaa somasti. Hienoa, ei kun kaupungin talolle. Niinpä. Wow! Nyt koko luokse. Mahtavaa. Hei, tää on mun teltta! Ne siis oikeasti luuli, että teltta on kokko. Ne polttaa ihmisen elävältä. Myös tupakka ja alkoholi on jossain vaiheessa asiat, jotka puhuttaa muun muassa jo ala-asteella. Ja mä tein tupakka- ja alkoholivalistus. Vitsit. Katso Vesa, löysin tupakkarasian ja aion testata sitä. Vettä! Tuolla on järvi! Minä testaan nyt.
Tupakassa on hyviä ja huonoja puolia. Se huono puoli on liekinheitin, ja hyvä puoli on, että on niin kuin lintu. Elikkä ilmeisesti kun tupakoi, niin sä alat syöksemään tulta, ja samalla saat lentokyvyn. Ja tässä taas Vesa päättää alkaa juomaan kaljaa. Se juo niin kauan, että se maha kasvaa. Loppujen lopuksi se räjähtää, ja sen jälkeen viimeisessä ruudussa Vesa vaan toteaa, mutta kalja on hyvää. Tässä vitsissä taas ei oikeastaan mitään hauskaa muuta kuin, että Hesa on jäässä, niin Vesa päättää nakata se uuniin. Oh, tästä voisi nakata niin hirveä läppöä. Tässä vitsissä taas Hesa unissa kävelee ja samalla se kakkaa säännöllisin väliajoon. Niin kuin näette, tuossa on nuoli. Kakka on ton näköistä. Voi hyvä luoja, mitä mä tein elämällä. Tai tein. No, Hesa päättää kävellä ulkovelle, metsään, vuoristoon, säännöllisen väliajoon jää tommosia kakkapökäleitä. Ja Vesa vaan sitten toteaa, että täytyy seurata pilkkuviivaa. Lisäksi nuo pökäleet näyttää enemmän pommeilta. Tuossa on niinku toi sytytyslanka ja tuossa on se pommi. Vau, peilisali! Elikkä vähän niinku kaikissa huvipuistossa on näitä. Tässä se on vähän lihavempi, tossa se on pieni. Ja neljännessä ruudussa sillä on tietysti taas tissit. Mikä tissi, fetissi? Näköjään on kovasti kiinnostanut ja lisäksi mä oon piirtänyt ne allekain. Tässä taas on kengurukisat. Pitää mennä kahtoon tuota kisaa. Siinä on... kenguruita. Mahtavasti piirretty. Jonkin jälkeen Vesa päättää hankkia itekin kengurun, mutta sanotaan, että kengurut on loppuun myyty. Pihattehan te niitä päiviä, kun kengurut on kaupasta loppunut. Mä vihaan. Tosi ikävää. No, loppujen lopuksi se päättää osallistua sitten Hesa-lakisaan ja hauska juttu ja näin. Voidaan siis sanoa, että aika on kultanut muistot. Hesa ja Vesa ei ehkä ollut ihan niin tähdellinen kuin mä oon muistanut, että se pienenä oli. Mä lähinnä järkytyin, että suurin osa niistä on oikeasti tätä settiä. Ja mä tutkein, mitä kaikkea Hesa ja Vesa sarjakuvissa on tapahtunut. Otetaan pieni koonti loppuun. Orjakauppaa. Kauppakeskuksen tuhoaminen. Muodon muuttaminen koiraksi, jonka jälkeen harrastetaan järjestelmällistä kaikkien kotien ulko-oviin kusemista. Vauvamurhia. Valelääkärinä toimiminen. Naisen rintavarustuksen käyttäminen silmälaseina, demonien kutsumista ja ihmisten paloittelemista. Muun muassa näistä kaikista Hesa ja Vesa on tunnettu ja tämän takia mä en halunnut tehdä tätä videota, mutta jos sä tykkäsit tästä, niin kannattaa miettiä mikä meni vikaan. Mutta kuitenkin tuo meni vikaan mun lapsuudessani, mutta hei, me tullaan palaamaan seuraavassa videossa, mitä ikinä sieltä tuleekaan tulemaan, niin toivottavasti olette siellä messissä. Moikka vaan kaikki ja toivottavasti saatte vielä nukuttua yönne helposti tämän yli. Moi! Tch.